No niin, Janine Kauppinen, Advanced Base Camp, tai Camp 1, 4000. Eli ABC. Joo, eli Advanced Base Camp, olisiko neljä, jotain 4-2, 4-3 välillä. Jotain semmoista, joo. Tonni noustu tänään. Jep. Mitä tuntuu? Ja sen kyllä huomaa. Mitä tuntuu? Sen kyllä huomaa. Aika pitkälle tuli sillä, että huomasi, että puuskututti vaan, että huomasi, että se oli niinku korkeus, mutta nyt tässä kyllä pakko myöntää, että viimeinen tunti on ollut kyllä aika väsynyttä. Joo. Meininkiä, että lihakset pyytää A ruokaa, B happea, varmaan A happea, B ruokaa, C lepoa. Et ihan miehäkäs päivä ollut. Hyvä. Mutta palkinto on tässä. Toi näin. Mitäs kello sanoo sulla jonkun training asian? Minkä training asian sä haluaisit? Eikö mä ajattelin sanoa se, että se oli joku mun mielestä joku, oli näkevinä niin, että se sanoi jotain, että do more. Joo, kelloni sanoo itse asiassa, että training status on recovery. No niin. Hyvä, niin. 4333 on korkeus. Tuolla on huippu. Mennäänkö sinne? Joo. Mitäs tehdään seuraavaksi? Toivottavasti syödään ja otetaan päiväunet. Yes, let's do that.